ja hyvät radion kuuntelijat ja television katsojat. Tervetuloa seuraamaan tätä Suomen Euroviisujen loppukilpailua. Kohta on se hetki, jolloin selviää millainen ja mikä sävelmä sitten lähtee edustamaan Suomea Hollantiin, tarkemmin sanottuna Haagiin, 3. päivänä huhtikuuta. Viime vuonnahan olimme mukana Tukholmassa sävelmällä Viuluukko. Siellä sen esitti pihasoittajat ja tänään sen esitti täällä Ossi Runnen studio-orkesteri. Eiköhän me taputeta tuolle Ossi Runnelle ja pojille pikkasen. Siellä reippaasti Ossi poika kumarsi tuttuun tyyliinsä ja näin päästään eteenpäin. Kilpailu oli tänä vuonna täysin avoin. Toisin sanoen säveltäjä kuin säveltäjä sai ottaa osaa. Näin kävikin, että usea niin kutsuttu pöytälaatikkosäveltäjä vetäisi sen laatikkonsa auki ja postitti kilpailuun oman sävelmänsä. Tämä tuotti tietysti myös paljon osallistujia. Yli 200 sävelmää oli mukana ja asiantuntija Raati valitsi niistä sitten 9 tähän loppukilpailuun. Ja sinne pääsi moni uusikin yrittäjä, joka on tietysti oikein hauska asia. Äänestyksen tulevat tänä vuonna suorittamaan alueraadit, joita on 7 ympäri Suomea. Niissä on yhteensä 105 jäsentä. Ja perheraadit voivat myös tietysti ottaa kynät ja paperit esiin siellä kotona ja pitää ihan ikioman äänestyksen perheen keskuudessa. Koska tämä on suora lähetys ja meillä on, tai ainakin pitäisi olla yhteys kaikkiin näihin alueraateihin, niin kokeillaanpas hieman, miten tekniikka pelaa. Otamme yhteyden Joensuuhun esimerkiksi tässä. Siellä on puheenjohtaja Pertti Hintikka. Kuuletko meitä? Kyllä kuulen. No mitenkä Raati voi? Raati voi hyvin ja on valmiina ja täynnä mielipiteitä. Montako jäsentä sinulla on siellä mukana? Täällä on 10. 5 on Pohjois-Karjalan läänistä ja 5 on tuolta Kuopion läänistä. Jos tässä nyt saa sanoa, niin puolet on savolaisia ja puolet on pohjoiskarjalaisia. Sehän oli aivan hieno asia. 10 pitää ollakin. Nimittäin raadit ovat tänä vuonna hieman eri kokoisia. Riippuu kovasti siitä, mikä on läänien väestöluku. Ja sitten me emme vaivaa Joensuuta sen enempää, että pääsette siellä keskittymään itse tähän arvosteluun, vaan lähdemme näihin kilpailusävelmiin. Arpa valitsi ensimmäiseksi mustalaiskaravaanin. Sen on säveltänyt unkarilaissyntyinen Dezső Balogh. Hän on nykyään Suomessa asustava ja ennen kuin annan tämän esityksen lähteä käyntiin, niin esitin hänelle muutaman kysymyksen, kun hän toimii tässä myöskin priimaksena. Olet oppinut suomen kieltä aika hyvin. Oletko kauan ollut Suomessa? Melkein 6 vuotta. 6 vuotta. Mitä olet puuhaillut? Olen täällä soittamassa ollut niin kuin kapellimestari omani orkesterin kanssa ja sitten konsertit olemme tehnyt. Ja myös opiskelin täällä Suomessa Sibeliuksen akademissa. Oletko paljon säveltänyt? Olin tehnyt kappaleita, mutta niin hyvin kuin se kappale ei ole onnistunut. Tämä kilpailukappale on Mustalaiskaravani. Onko se mustalaismusiikkia? Ei ole. Se on Eurovisio-kilpailukappale. Siellä ainoa mitä on mustalainen. Se kun minä itse olen mustalainen. Toinen kuin Anneli Sari laulaa, kuka on tunnettu niin kuin mustalaiskappaletta aina laulaa. Onko tämä laulu sävelletty erikoisesti Anneli Saria varten? Joo. Ihan suora hänellä on sävelletty. Te olette työskennelleet sitten paljon yhdessä. Minä tunnen Anneli alusta, kun tulin Suomessa. Ja sen jälkeen meillä oli paljon esiintymyksiä. Konsertit, televisio-ohjelma. Viimeisen oli televisiossa mustalaislauluja nimillä ohjelma meillä. Ja kun minä tunnen Anneli, joka vuosi enemmän ja enemmän parannut. Mustalaiskaravaanin on sovittanut Jaakko Salo. Sanat ovat Tuula Valkaman ja sen esittää Anneli Sari.
nuotiot syttyy kuin ennen vuosien mennen. Kuinka mun kansani voi sunnoittaa, meille vain kuuluu tuulien maa. Luokseni mun aina aurinko jää, surut pois kuuta me taas häivyttää. Kultaiset kielet on kitarassa, valkea tumma kuule vain. Vankkurit jatkaa ja jatkaa, taivaltaan ainaista matkaa. Mutta kun kerran ne taas seisahtaa, luonnon lasten on yöllinen maa. Luokseni mun aina aurinko jää, surut pois kuuta me taas häivyttää. Kultaiset kielet on kitarassa, valkea tumma kuule vain. Ai, jai, karavaani, minne teidän matkanne vie? Vuoret, laksot, metsät, pellot, kaikki nää tutut lie. Hieri vankkurit on tuttu kuuma polttava tie, jossain siellä tietä kulkee mustalaiskaravaani. Jai, jai, taralai, taralai, tai, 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 ai, jai, jai, jai. Ha, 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 ai, jai, jai, ha, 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 ai, ai, ha. Mustalaiskaravan. Laulun alusta kuulemma jäi hieman ääntä pois, mutta ainakin raatien kohdalla se ei kovin paljon merkitse, sillä he ovat kenraaliharjoituksessa kuulleet nämä sävelmät jo kerran. Pyydämme anteeksi, pieni tekninen häiriö. Kuitenkin päästiin sitten loppupuolella kappaletta kovastikin mukavaan vauhtiin, ja vauhdikasta jatkoa on luvassa, sillä toisena on Matti Siitosen säveltämä ja Veksi Salmen sovittama Pump Pump. Pääosan esittäjä Frediä hän ei paljon tarvitse esitellä, jotenka esitinkin pari kysymystä säveltäjä Matti Siitoselle. Säveltääkö Matti Siitonen vain Fredille? Ei kyllä. Kyllä minä sävellään monille muillekin. Ketkä esimerkiksi ovat esittäjät? Esimerkiksi Markku Aro, Pasi Kaunisto ja ainakin nämä ovat. On muitakin. Yhden opintomatkana sinä olet tehnyt Eurovision loppukilpailuihin. Silloin esitit Lasse Mortessonin sävellyksen Varjoon suojaan. Se oli Viinissä kai, eikö niin? Juu, 67 oli Viinissä. Saitko sieltä kokemuksia niin paljon, että otit mukaan jotain tähän laulelmaan myöskin? No, tilanne ja on muuttunut 67, jos ajatellaan tätä hetkeä. Musiikkimaku on muuttunut, syke on muuttunut, kaikki. Mutta tietysti tuommoisesta on niin kuin etua, jos on kerran jo sen kokenut. Tietää, kuinka kova ruljanssi se on, sillä se on todella aika kova pala. Mikä sitten on sinun mielipiteesi yleensä näistä euroviisuiluista? No, Eurovision-kilpailut, niitä katsellaan valtavasti. Ihmisiä ympäri Eurooppaa ja ei niistä voi olla kuin yhtä mieltä, että onhan se loistava viihdeohjelma. Ja meidän Suomen kannalta ajatellen, niin pitäisi pystyä suhtautumaan vakavasti tähän kilpailuun. Pitäisi ajatella, minkälaisia mahdollisuuksia voi olla voittaa tällainen Eurovision-kilpailu. Jos ajatellaan edellisen vuoden esimerkiksi Abba, joka meni jo Lahden toiselle puolelle, minkälainen valtava taloudellinen voitto koko Ruotsille tämä asia on. Ja sitä, minun mielestäni tätä asiaa meillä ei ole tarpeeksi korostettu, että se on valtava asia joka mielessä. Siitä syystäköhän Ruotsi sitten luopui tänä vuonna osallistumista kokonaan. Jaa, sitä en osaa kyllä sanoa sitten.
Mikä on heidän ajatuksensa sitten? Niin. Kuunnellaanpa sitten, mitä Fredi ja hänen ystävänsä saavat aikaan. Sovitus on Antti Hyvärisen ja sanat Veksi Salmen. Sellaisen mielestä pylly vasten pyllyä pum pum. Sinä sitä jotakin on, ai ai ai. Pylly vasten pyllyä pum pum. Kuumat väret aikaan se sai, niin se sai. Leikki mieli arjen vie harmaan. Tahdot varmaan tanssia näin. Vasten pyllyä pum pum. Siinä siitä jotakin on, ai ai ai. Mulle sä sinkosit sieluni sykkivän kipinän. Kätesi kosketus synnytti tänne näin kipinän. Leikkiä tahdomme kaksi, näin, missä ja milloin me ollaan, ihan vain selvinkin päin. Pylly vasten pyllyä pum pum. Siinä sitä jotakin on, ai ai ai. Pylly vasten pyllyä pum pum. Kuumat väret aikaan se sai, niin se sai. Leikki mieli arjen vie harmaan. Tahdot varmaan tanssia näin. Pylly vasten pyllyä pum pum. Siinä sitä jotakin on, ai ai ai. Pylly vasten pyllyä pum pum. Siinä sitä jotakin on, ai ai ai. Pylly vasten pyllyä pum pum. Summat kädet aikaan se sai, niin se sai. Pylly vasten pyllyä pum pum. Siinä sitä jotakin on, ai ai ai. Olipa siinä esiintyjäjoukkoa kerrakseen. Fredin lisäksi hän siellä olivat Titta, Anneli Koivisto, Irma Tapio, Aimo Lehto ja sovittaja Antti Hyvärinenkin tuolla pianon ääressä. Jos oli menoa tässä kappaleessa, niin varmasti sitä on myös seuraavassa, ainakin nimestä päätellen. Nimittäin seuraava on Posket hehkuu ja haitari soi. Sen tekijät ovat Matti ja Pirjo Bergström. Ja mitenkä tämä sävelmä syntyi? Pirjo heräsi kai kello 4 yöllä ja rupesi raapustaa jotain. Ja herätti mut ja mä olin hirveän vihana. Herkkä hetki ei siis sattunut molemmille samaan aikaan. Ei, kyllä mä kai aloitin sen. Sitten me yhdessä sitä muokattiin kai ja Matti sitten tehtiin jokseenkin yhteistyönä noin sanat. Mistä sanat lähti liikkeelle ja mistä se idea syntyi? Ihan tosta juhannusfiilingistä, mikä se vaan ei missään voi olla niin kuin Suomessa. Me ei tieteen tahtoen tehty Euroviisukappaletta, vaan me odotettiin ja katseltiin, jos vaan tulee semmoinen kappale, joka olisi kiva lähettää sinne, niin sitten lähetetään. Mitä mieltä muuten olette euroviisuiluista? Ovatko ne tarpeellisia? Musta tuntuu, että ne on saanut suhteettoman suuren merkityksen. Se on kyllä hirveän kiva, mutta niin pitäisi suhtautua niin kuin pikkupoikien painiin. Ilmeisesti sen
ympärillä pyörii aikamoinen bisnis, mutta siis kyllä se on vain yksi osa musiikkitapahtumia. Sinne on tullut liian paljon standardin musiikkia, joka on, kaikki kappaleet on hyvin paljon toistensa kaltaisia. Eikö se alun perin ollut niin, että piti joka maa tuoda niin kuin vähän omaa sinne, oman maan tuulahduksia? Paula Koivuniemi esittää tämän kappaleen, mutta mukana on myös jousikvartetti. Onko se vain erikoisuuden tavoittelua? Ei se ole erikoisuuden tavoittelua. Miksikä sitä voisi oikein luonnehtia? Se on kai jonkunlaista leikkimieltä, että Paula Koivuniemi laulaa tuommoista shottisjenkkaa ja sitten arvokkaasti jousikvartetti säestää sitä ja siinä on semmoista pientä hulluttelua takana. Siitä rannan koivusta juhannusaattona oksat on pirttiin tuotu. Saunan portailla naapurin kanssa on juhannussahtia juotu. Tyynyn alla 7 on kukkaa. Koivut tuoksuu ja pellava päisen tytön posket hehuu, haitari soi. Aita